Moikka! Tänään Hätäste erikoisjaksossa ollaan täällä Liesjärvellä. Tänään tutustutaan vähän vanhan ajan meininkiin täällä Korteniemen perinnetilalla. No me ollaan Korteniemen perinnetilalla ja tämähän on vanha mettänvartijatila. Mettähallitus osti nämä isot maa-alueet Turpoon sahalta 1878. Ja silloin sitten täällä oli ollut sahan torppa sitä ennen ja viimeinen torppari oli Lönkrenin Kalle. Niin hän ylentyi siinä kaupassa torpparista metsänvartijaksi. Ja sai metsänvartijan merkkinä, oli sitten oikein tämmöinen rintamerkki, vähän niin kuin seriffin merkki ja leima, kirves ja virka-ase, mikä on nyt tuo seinällä. Aa. Ja Kalle ekoina metsänvartija virkavuosinansa rakensi tämän talon, että tämä on nyt 140 vuotta vanha tämä talo. Ja Kallella oli vaimo Agatha ja heillä oli 5 lasta. Ja se mettävartijan työ oli semmoista, että pääasiassa niin kuin se vartioitti, että ei varasteta puuta tuolta mettähallituksen mettästä tai kulovartiointia ja hakkuitten valvontaa. Ja myöskin mettävartijan piti aina majoittaa noin mettähallituksen maisterit, kun ne tuli tänne työmatkoille tai mettästään. Niin, tietysti. Ja sitten tuosta sai vähän jopa tapporahaa, jos raatelevaisia eläimiä hävitti, vaikka kanahaukan ampui ja lähetti kynnet nimismiehelle, niin siitä sai tapporahaa. Että muuten se palkka oli kyllä hyvin vaatimaton, että vartija oli vähän niin kuin mettähallituksen torppari. Pääsyvaatimuksena siinä oli, että on ruumiinsa puolesta terve ja voimakkaassa iässä. Kauheita koulunkäyntejä ei vaarittu, mutta oli siinä kumminkin se tosiaan se status ja siitä sai eläkkeen. Ja sitten vielä se hyvä, että se periytyi isältä pojalle. Että Kallen toinen poika Augusti oli sitten isänsä jälkeen mettänvartijana täällä ja rakensikin tästä talosta ton uuremman puolen nykyisen salinpään vuosisadan vaihteessa. Ja sitten taas Augustin jälkeen mettänvartijoina oli hänen poikansa Leonartti, vanhempi poikansa ja sitten nuorempi poika Arne. Ja myöhemmin sitten mettänvartija sai jo vähän enempi palkkaa ja sitten hakkuut kun laajentui, niin sitä työtäkin oli paljon. Mutta pääelanto tuli siitä tämän tilan tuotosta, eli muutaman lehmän tuotosta ja pellon annista ja tietenkin mettästää sai. Mutta sitten se mettänvartijan työ loppui jo vuonna 1956, kun tämä kansallispuisto perustettiin. Mutta sama perhe silti asui täällä talossa, siis sisällä kansallispuistossa, niin 90-luvun loppupuolelle. Ai sinne asti? Kyllä. Että sitten tästä tuli perinnetila. Toki täällä oli silloin 90-luvun alussa erinäköistä kuin nyt, että oli täällä silloin jo sähköt ja vesijohto ja näissä seinissäkin oli sitten pahvit ja puolipaneelit ja lattia oli laskettu ja siinä päällä oli eristeitä ja uurempi lautalattia ja näin, mutta kumminkin, niin sitten otettiin uudemmat remonttikerrokset pois, että päästiin sinne 1910-luvun malliin ja sillain me koitetaan nykyään tätä tilaa viljellä ja varjella, että silloin mun laskujeni mukaan täällä asui 13-henkinen perhe, että nyt ei meitä ole tässä kun vähän vaihtelevasti pari-kolme henkeä töissä. Mutta onneksi sitten vierailijat on usein talkoapuna ja meillä onkin noita erilaisia talkoita ja muitakin tapahtumia aika usein. Ja mä itse tykkään tästä työstä ihan tosi paljon, koska mun mielestä tämä tärkein syy, miksi tätä perinnetilaa kannattaa ylläpitää, on tämän koko kulttuuriympäristön ylläpitäminen. Ja se on jo silloin 50-luvulla, kun kansallispuisto on perustettu, niin nähty niin tärkeäksi tämmöisen maaseutuympäristön kaikki ne rikkaruohoineen ja ötököineen ja lintuineen ja muineen, niin sen ylläpitäminen, kun tämmöiset ympäristöt on nykyään aika harvinaisia. No on kyllä. Ja tämä on aivan ihana sillä tavalla, että kuka vaan ilmeisesti voi tulla tänne ja tulla tutustumaan, että minkälaista se elämä silloin on ollut. Kyllä, että se on sitten toinen tärkeä asia, että nämä kaikki vanhat työtavat ja työvälineet, niin ne on täällä käytössä. Että täällä ei ole mitään museoesineitä, että mitä ei saisi vaikka koskea, vaan ihmiset saa tulla tekemään ja oppii näitä juttuja. Ja aika hauskaa meillä talkoissa yleensä onkin. Epäilemättä.
No niin, meillä on täällä renki vähän kuulusteltavana. Mitäs kaikkea renki on päässyt tänä kesänä tekemään? Kaikenlaista tällaista tilan kunnossapitoa, että elukan hoitoa ja kasvimaiden niittämistä, ei nyt niittämistä, mutta perkaamista ja sitten pihan niittämistä ja erinäköisiä kunnostustöitä ja vähän päässyt veistelemään. Veistelemään? Mitä sä oot veistellyt? Esimerkiksi heinäharaviin näitä piikkejä uusia, kun on ajanhammas päässyt niitä syömään. Ja sitten perus tämmöistä ihmisten kanssa jutustelua ja paikasta kertoilua ja juoksevia tilan hommia, mitä nyt täällä täytyy tehdä, että paikat pysyy kunnossa ja kaikki on niin kuin timmissä kondiksessa. Kyllä, ja myllyn kiveä pyörittelet myöskin. Kyllä, sitä tuossa pääsi vähän taas jauhamaan jauhoja. No niin, eli jauhojen jauhannasta on kyse. Täytyy täsmentää tällaiselle kaupunkilaiselle, että mitä sä touhuut. Eli tolla tavalla, kun sitä sitten ennen vanhaan? Se on ollut se, niin kuin jos kotona on tarvinnut jauhot saada ja ei ole sitten menty myllylle tai ei ollut myllyä lähellä. Että kyllähän se tietysti helpompaa on ollut se, jos on virtaa vesi ollut, niin myllynkivet siellä jauhannut vesivoimalla, niin ei ole tullut samalla lailla hiki, mutta toi on ollut sitten semmoinen hyvä hätävaravaihtoehto. Kyllä. Miltä tämä on tuntunut olla täällä? Onhan tämä aivan mahtavaa hommaa, että ei voi olla kuin tyytyväinen. Krisse, sä oot täällä ollut, sanopas nyt vielä, kumppaniyrittäjänä. Joo, mä olen tosiaan Vekkilän museotilalta Krisse-Liina Harja ja mä olen Metsähallituksen yksi kumppaniyrittäjä. Eli meitä on useampi tämän seudun matkailuyrittäjistä on tässä niin kuin sopimuksella Metsähallituksen kanssa. Mä esimerkiksi tarjoan täällä ruokapalveluita lähinnä näissä yleisötapahtumissa, niin kuin nyt on tätä perinnepäiviä ja tänään oli kuvataidepäivä. Koska on seuraava tällainen päivä tulossa, että milloin sä oot kaikille kansalle täällä tekemässä ruokaa? No täällä on 22. elokuuta on rukiin puinti, ainakin jos ei säät sitä estä tai koronavirus toivottavasti ei. Niin silloin mä oon taas, täällä on luomukeittoa ja lähiluomuja, villiruokaa, kahvia, ihan kahvipannussa täällä puuhellalla ja sitten on pullaa ja pakkelsia. Ja ilmeisesti sulta pystyy myöskin sitten ryhmät tilaamaan tänne muutenkin tarjoiluja, että jos se on justiinsa sellaisena päivänä liikenteessä. Niin. Joo, toki tosiaan, että multa voi pyytää, niin kun, että jos on yli 15 henkeä porukka tänne tulossa, niin mä ihan tosi mielelläni teen sitä paikallista luomuruokaa pöytään. Ja tosiaan se tulee oikeissa astioissa tarinoiden kerran ja syksyllä me syödään sitten borssia, niin kuin keväällä otetaan artisokkakeitolla ja nyt syötiin järvikalakeittoa, kun on keskikesä ja mustikkapiirakka. Ai ai, kyllä kelpaa. Ootko sä kuinka kauan aikaa täällä ollut pyörinyt monenako vuonna? Muutaman kesän tässä on ollut sitten niin kuin hoitamassa nämä yleisötapahtumat ja tosiaan pystyn jo jollakin lailla opastamaankin täällä, vaikka Outi-Leenan verosta hän ei meistä kenestäkään varmaan tule, mutta että tiedän tämän talon tarinat ja mä aina vitsailen, että mä tulen tänne olemaan moderni, koska tämä on 100-vuotias tila, tai me eletään täällä niin kuin 100 vuotta sitten aikaa, mutta mun oma yrityshän on 500-vuotias tila. Mitenkäs, täällä on kaiken näköisiä eläimiä myöskin, kerrotko vähän niistä? Joo, täällä on mulle rakkaita olentoja, eli ne on alkuperäisrotuisia suomalaisia eläimiä, jotka on tavallaan geenipankki ja tämmöistä perinnebiotooppikarjaa. Täällä on Suomen karjaa, on kyyttöä ja Lapin lehmää ja Länsi-Suomen nautaa ollut vuoron perään. Sitten täällä on Suomen lampaita ja sitten täällä on Suomen hevosia ja maatiaiskanoja. On ollut tosi ilahduttavaa huomata se, että ihmiset on sankoin joukoin ehkä koronankin jälkilöylyissä ikään kuin innostuneet liikkumaan luonnossa. Ja tästä läheltä löytyy meiltä kaksi huikeaa kansallispuistoa. Ja se, minkä haluaisin vielä sanoa, on just se, että Metsähallitus ja kaikki me luontoyrittäjät toivotaan, että ihmiset muistaisivat, että täällä on muutama sääntö. Ja esimerkiksi se, että täältä kaikki roskat, mitkä tuot tänne tavaraa tai ruokaa tai evästä, mitä tahansa, niin kannat myös kotiin sinne roskikseen, niin kuin se kuuluu. Ja toinen on se, että se tulentekokielto, se on sitten oikeasti ehdoton, että me kaikki muistetaan, mitä tapahtui viimeksi, kun täällä pääsi tuli irti. Että näillä eväillä ja turvaetäisyyksiä muistaa, meillä on kaikilla paljon kivempaa ja turvallisempaa ja voidaan nauttia kesästä ja syksystä täällä sitten. Tommi, olet saapunut tänne Korteniemen perinnetilalle. Mistäs päin olet tullut? Tampereelta tulin tänne. Mikäs sinut tänne maalle ajat? No ihan vaan luonto, ei sen ihmeempää. Perinnetilasta en tiennyt etukäteen. Niin, että tämä tuli vähän niin kuin sattumalta täällä vastaan. Hyvä, kun eksyit tänne. Miltä tämä näyttää täällä perinnetilalla? Oikein hyvältä, että oli kiva nähdä vähän eläimiä. Nämä rakennukset on aika huikeita. On kyllä. Onko sulla itselle kuinka paljon tuollainen 1900-luvun alun historia tuttua?
No rakennukset on kyllä tuttuja, että tämän tyyppisessä asun itsekin. Mutta en mä tiedä, onko sitten tämmöinen maatilahistoria niin tuttu. Että niin kuin niittämiset ja muut ei ole ihan niin tuttu juttu. No ei, satunnaisesti on muutaman kerran elämässäni niittänyt. Mutta... Siihen se sitten on jäänyt. Niin, niin. Kyllä. Mitenkäs suositteletko tätä muille? No voisin suositella kyllä, että tänne oli aika helppo tulla. Kyllä. Ja oli puheessa, että aiot vissiin jäädä tänne johonkin luonnonhelmaan myöskin yöksi. Joo, niin oli tarkoitus, että ihan uusi paikka mulle, mutta varmaan löytyy joku kiva paikka sitten järvenrannasta. No kyllähän täällä Korteniemen perinnetilalla on vaikka mitä. Tulkaahan kaikki katsomaan tänne ja täältähän pystyy halutessaan vaikka opaspalvelujakin tilaamaan. Kiitos Metsähallitus, kun ylläpidätte tällaista paikkaa. Me tavataan taas huomenna Hätäsissä. Moikka moi!